Tervepä terve, tänään pelataan Hearthstonea ja oli questi, että voita maagilla, joten mennään voittamaan maagilla. Toivottavasti. Jos saadaan joku vastustajaksi. Tuliko sieltä joku? Kyllä sieltä tuli. Tässä sen niminen tyyppi. Ihan menettelevät aloituskortit, mennään niillä. Mitäs meinasit tehdä? Et tehnyt mitään ilmeisesti. Vähän taas lagastoi peli tolleen. Vähän oudosti. Heitetään hämähäkki kentällä. Mitäs täällä pystyn tekemään? Tuohon tulee tuli. Tuota voi plätkytellä siinä. Joo. Tuota noin. Rikotaan tolla toisen Divine Shieldi. Voisi sitä ehkä kerran turpaa vetästä, koska ei tuo siitä vielä kuole. Jos hyvin käy, niin ehkä voidaan säilyttää tuo hämis hengissä, mutta vähän nyt näyttää siltä, että ei voida, tai ehkä voidaankin. Eipäs voidakaan, koska hämis sai turpaan. No, rip vaan hämikselle. Täräytetään tuo kanveesi. Noin. Sinne lähti pikkuhämiski. Ja silleen. No ei se haittaa vielä tässä vaiheessa. Pitäisikö buffata hämistä? En tiedä. En mä tota counterspellia ehkä vielä käytä kuitenkaan. Säästetään sitä pikkusen. Mut heitään toisin. Nyt saa karhu turpaa, joo kyllä. Tuosta olisi hyvä päästä eroon ja pystyisinkin siitä pääsemään eroon, mutta sitten uhraisin ainoan minionini, mikä ei tietenkään ole toivottavaa, mutta tehdään se kuitenkin. Ja sitten heitetään counterspelli päälle.
Mitäs meinasit? Semmosta. Ei päde tuo efekti meihin, koska meillä ei ole mitään asetta. Mikäs tää oli? Jaha. Ei se kuole siitä, koska sillä on toi Divine Shield, joten voidaan sillä heittää tuo pois. Niinhän ei siitä saa mitään irti. Se oli ihan mielenkiintoinen päätös. Olisin itse kyllä täräyttänyt tuota turpaan, jos olisin ollut hän. Mutta tämä käy minulle. Puffaisko sitä vai? Mitä tekis? Tapetaan toi. Noin. Sit voidaan puffata tätä. Ja siitä tuli vähän isompi tykitys. Sillä on kyllä aika paljon kortteja nyt, että varmaan kohta alkaa tusahteleen turpaan toisinkin päin. Mutta ei ole vielä counterspellikään triggeröinyt. Sulla oli tollanen 3 damagen ase ja käytit sen siihen, jolla oli 1 hela. Mikäs siinä? Ah, jes! Loistavaa. Nyt se tuhlaston. Mikä tän nimi on? Assassinate. Meni aivan täysin hukkaan. Oho, 2 polymorfia. Loistavaa. Heitetäänhän taunteri pöytään ja sit vaan tusautellaan turpaa. Sulla on tämä turni aikaa pelastaa itsestäsi. Muuten käy huonosti. Laitetaanpas vielä tuli palaamaan. Kun mulla on niin kylmät varpaat tällä hetkellä, niin ehkä se lämmittää mielikuvan avulla. Hirveen nälkäkin itse asiassa on. 4 korttia, se on aika paljon. Mites meinasit itsesi pelastaa? Aika huono tuuri oli, jos ei noista kaikista ole mitään pelastusta. No, hän palasi takaisin käteen. Ja haetaanpa voitto kotiin. Vedänpä tuolla. Tulee ihan tasasumma. Noin. Sieltähän tuli voitto. Ihan hyvä. Ja tuli tämä questi tehtyä. Joo. Eipä tässä sitten muuta. Tää oli tämmönen testi tästä pelistä. Meni onneksi ihan hyvin. Katsotaan taas ensi kerralla mitä pelataan. Ehkä tätä, ehkä jotain muuta. No, kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavalla kerralla. Moi!